Teillä on nyt mahdollisuus päästä tuonne eturiviin, olette ensimmäisten joukossa. Mitä se merkitsee teille? Pitää nähdä Manaa läheltä. Niin, se on ihanaa. Eli Mana on paras? Joo, totta kai. Mistä sun mielestä tämä Japani-villitys johtuu? Oikeastaan se on varmaan aika kokonaisvaltainen juttu, johon liittyy sekä sarjakuva, japanilaisen sarjakuvan leviäminen länteen, animaatiot, samalla sitten musiikki, televisiopelit. Tietysti mielessä tämmöinen visuaalinen kulttuuri edellä niin kuin japanilainen kulttuuri on vyörynnyt niin viimeisen 5 vuoden aikana tosi niin kuin laajasti länsimaissa. Miten tärkeää tämä pukeutuminen on J-Rock-fanille? No siis kyllähän periaatteessa kun se on osa sitä kulttuuria, se näkyy monen bändin pukeutumisessa, niin kyllä fanit yleensä haluaa sitten sen mukaan kanssa pukeutua. Mitä kaikkea te harrastatte ylipäätään Japaniin liittyen? No eiköhän se nyt mene tuohon mangan lukemisen ja animen katsomisen puolelle ja sitten musiikkia kuunnella. No sinä kyllä opiskeletkin japanin kieltä, että ei sen puoleen.